Tervetuloa Vantaan Hakunilan urheilupuistoon. Täällä on alkamassa historian 5. Extreme Run. Yli 4000 urheilijaa lähtemässä 16 kilometrin Via Dolorosaa suorittamaan. Pikkuhiljaa alkaa porukka valua tänne kisapuistoon. Tunnelma on tietenkin katossa. Kaikki on aivan pähkinöissä, aurinko paistaa. Ollaan laitettu vähän rasvaa ja tästä tulee huikea päivä. Tervetuloa mukaan. Kongi soi, nyt aika on tullut. Vantaalle lähtee tuhannet hullut. Itsekin aion vetää sen juoksun, tunnen valmiiksi. Aurinko paistaa nyt, puolipäivä rupeaa lähenemään. Miten aamu meni? Todella hyvin, ihan mahtava fiilis. Ja siellä? Ihan niin kuin olisi laitumalle päässyt. Mehän ollaan Aminin enkeleitä ja Amin kannattaa aina sitä, että mikä tahansa urheilutyyli, niin treeniä. Tää vaan on hirveä virhe, jos alitan rimani henkisesti. Täysin totaalisesti. Ootko ekaa vuotta? En ole itse varmaan joka vuosi ollut täällä mukana, kun jääajoita pitänyt. Mahtava tapahtuma. Mä lähden vetää ihan täysillä ja kaikki esteet. Helvetin hyvä fiilis, kiitos vaan kysymästä. Extreme Run ja Aava teki yhteistyösopimuksen tuossa vähän aikaa sitten. Miten Aava halusi mukaan tällaiseen tapahtumaan? No Aava on tehnyt jo tosi pitkään töitä urheilijoiden kanssa ja aktiivikuntoilijat on meillekin aika semmoista tuttua kauraa, sanotaan näin. Se oli meille tosi kiva mahdollisuus ja potentiaalinen paikka olla mukana nuorekkaassa tapahtumassa. Jos mun kroppa pettää ja keskeytän, taksilla ensi vuonna vedän tän. Mä menin lähtöviivalle ilman toiveita suuria, mut en soittanutkaan kovasta. Mikä este? Vesieste. Hei vinkki, mikä este? Vesieste. Hei, mikä este? Goljatin portaat. Ekaa vuotta. Ekaa vuotta täällä nyt mennään. Mistä päin? Tampereelta. Jännittääkö? Joo. Entäs se uusi, se jääeste? Se on kylmä. Mites Vantaajoki? Ei tunnu missään. Onks hyvä banaani? Joo. Tsemppiä. Kiitti. Extreme Run on tänä vuonna 4 kaupungissa. Aloitettiin vähän kylmemmissä puitteissa maaliskuussa. Silloin oltiin meinaan Kuopio, Tyyssissä, Tahkola. Lähdetään katsomaan mikä meininki oli Nilsiässä. Kuten näkyy, niin lumet ovat sulaneet. Täällä on plus 18 astetta lämmintä ja voisi sanoa, että vuoden semmoinen ensimmäinen oikein lämmin päivä. Sopii hyvin Extreme Runiin. Mennään tänään, joudutaan vähän uimaan, ryömimään, kiipeämään, hyppimään, tekemään kaiken näköistä, missä tulee vähän hiki. Mutta on meillä luvassa kaikkea muutakin. Extreme Runin mottohan on, että kaikki liikkuu. Suomessa on paljon lapsia, jotka haluaisivat liikkua, mutta tarvitsevat siihen vähän apuvälineitä. Me Extreme Runissa kerätään sellaista hyväntekeväisyyspottia joka tapahtumassa. Tänäkin vuonna sen shekin arvo nousi yli 4000 €, millä ostaa sitten apuvälineitä. Millä tämä rahat kerätään? No sillä totta kai, että kaikki ihmiset osallistuu ja mennään hyvällä meininkin, mutta meillä on myös paljon hyväntekeväisyysjuoksijoita, kuten mun kollegat Juha Perälä ja Anni Hautala. Kaikkia jännittää aivan hirveästi. Kisa oli viime vuonna kova, tänä vuonna vielä kovempi. Miten, onko aikatavoite? No ei mulla oikeastaan aikatavoitetta ole, että lähinnä se, että tullaan puhtaana maaliin. Siellä on kimurantteja ja esteitä. Mä oon aika hyvä aina ohittaa niitä esteitä. Mä oon vähän tämmönen, tietsä, hieno helma. Että mulla on, kuten huomaat, mä juoksen mun sunnuntai-asussa. Mutta ei oikeesti siis, viime vuonna oli Äsmän-paita. Tänä vuonna mennään vähän tällä peruslukemilla ja huikea rata kuulemma siellä odottaa, että katsotaan. Extreme Run 2014. Miltä maistuu? Hyvältä. Jännittää. Mä en ole ikinä ollut täällä ennen. Tiedätkö noista esteistä? Tiedätkö radasta mitä? En mitään. Mä näen tuolla noin renkaat, mutta en mä mitään muuta tiedä. Entäs toi Vantaanjoen ylitys? En mä pysty. Mä en aio mennä. Mä otan veneen. Ensimmäinen kerta ja näyttää ihan sairaan hyvältä. Ihanaa, kun jengi on oikeesti panostanut. Kyllä. Ihan sairaan makealta. Me ollaan kyllä tosi innossaan ja odotetaan, että päästään sinne vetää. Katsotaan sitten sen jälkeen, että mikä fiilis on, mutta varmaan ihan yhtä hyvä. Voi sanoa, että se vesiestien jälkeen niin tulee olemaan kyllä todella mielenkiintoinen jatko. Niin. No, mutta kyllä me hoidetaan. Mites mä oon kysynyt kaikilta,
alkupelit, itse juoksut vai iltapelit? Onko missit mukana illalla? Me ollaan mukana silleen hillitysti, tämän tapahtuman mukaisesti. Kyllä, näin mä. Hovin muusikko Ilkka, miten sä innostuit tekemään tästä tapahtumasta biisin? Se oli niin huikeeta. Mä olin nähnyt kuvamateriaali, missä Jetro veti Sprigi päällä viime vuonna, niin se kyllä oli se viimeinen niitti, joka innosti. Nyt jos nopeasti kurkataan tuohon meidän taakse, niin ei ilmeisesti hirveästi muutu tästä tänä vuonna. Mä luulen, että se aika tulee olemaan suurin piirtein yhtä huikea Jetrolla kuin edellisvuonna. Hienota on upeata, kun tuetaan lapsia ja niiden liikkumista. Ne, jotka ei siihen pysty noin niin kuin luonnostaan. Meikäläinen on ehkä syönyt itse siihen kuntoon, ettei liikkuminen onnistu, mutta hei sille mitään voi. Viime vuonna muistan, että muutamaa estettä jopa vähän kirosit. Mites tää vuosi? Odotatko jotain estettä niin kuin jälleen näkemistä oikein innokkaasti? No kyllä mä odotan niitä Koljatin-portaita, nimittäin viimeksi kun mä ne lyllersin ylös ja alas, niin se oli aika tarkkaan 6 viikkoa, kun kipu poistui. Et ne on semmoset, ne on kauhun paikka. Ootko kuullut siitä jääkylvystä? Olen kuullut jääkylvystäkin, joo, ja kyllä jäätää meikäläistä nyt jo. Mulla on itse asiassa nännit niin kovat, että näin vois leikata lasia. Ei muuta kuin tsemppiä kisaa ja nähdään kisan jälkeen. Moikka moi! Ei oo mitään kiirettä, aika lähtee juoksemaan vasta sitten kun te teette tosta noin. Iso kysymys kuuluu, missä on Jetro Roosted? Iso kysymys kuuluu, missä on Jetro Roosted?
mahtavaa! Aivan mahtavaa! Eikö, no, jätetään väliin. Ja hii olkoon! Oi, oi, oi! Nää hullut, niin nää oikeesti ne on ihan kaulaa myöten tuolla mudassa. Niin mielessä se on vielä kaiken lisäksi ihan hauskaa. Freedom! Miltä maistuu? Aika maukkaalta. Hyvältä. Itse mä menin naama edellä. Mä katsoin, että joku sukelsi. Varokaa tytöt, siinä on vähän liukasta. Tästä maksan. Bileet Extreme Run tyyliin. Onko kivaa? Mahtavaa. Kaikki saa kerrankin olla sellaisia kuin oltiin joskus nuorena ja näköjään nämä nuoret näyttää tässä vähän esimerkkiä. Batman tulee sieltä, mutta missä on Rydman? Sheikki Ali Hassan. Milloin se kurpitsa tulee sieltä? Ja hyvät naiset ja herrat, tässä se on. Tässähän on. No, tää on mun toinen kerta ja no samankaltainen kuin se ensimmäinenkin elämys, mutta haastavahan se oli. Aika mukavaa kikkailua. Tossa oli koko ajan tiukka kisa ja tunsin tutun suunnistajakaverin hengityksen niskassa toisella kierroksella koko ajan. Ihan täysiä sai painaa maaliin asti. Lampaat, Extreme Run 2014 on juostu. Miltä se maistuu? Erittäin hyvältä ja ihana viileätä. Kuka toi on tossa sun keskellä, toi merirosvan näköinen jätkä? Hoi. Tuo merirosva, me kaapattiin se matkaa. Mistä se löytyy? Tuolta matkan varrelta. Niin, mutta mistä? Joesta. Joesta, no niin, mä arvelinkin. Miltä se maistuu joki tänään? Aivan mahtavalta. Kyllä tämä huikea oli. Muutama kaloja sai ja tommoista. Kyllä tyytyväinen. Mikä sun mielestä nyt oli loppujen lopuksi paras este? Onks märkä toi puku?
No lampaat on nyt pesty, kuten näkyy, että se on se paras se varmaan, luulisin, että on vaahtokylpy. Hyvä. Miten nyt jatkuu sitten? Vitalit on kaulassa, onko makkara syöty? Ei oo vielä, ei ehitty sinne asti, mutta sinne ja sitten vähän kuivaa ehkä päälle ja sitten illanviettoon. Joku virvoke? Kyllä, ehdottomasti. Miltä muuten kokonaistapahtuma sun silmiin on näyttänyt? Kiva juttu, erinomainen tapahtuma. Tuo on paljon jengiä ja sattu lämmin sää tähän näin, niin mikä sen hienompaa tuo juosta. Extreme Run 2014, hyvän tekeväisyyspottiin tuli kerran rahaa. Miltä tapahtuma on näyttänyt? Hienolta. Täällä on lapsiakin on täällä ja paljon muitakin julkkiksia. Tai en mä itseäni pidä julkkiksena, mutta hyvä meininki. Miltä näytti rata? Mikä sun mielestä oli magein este? Kai se vesieste oli, kun se oli niin perkele kylmä, niin kai se oli semmonen veemäinen. 3 astetta ja hirveä virta. Tuntui hyvältä. Melkein tuli sydänpysähdys. Eka Extreme Run takana, miltä maistuu? Todella mukava tapahtuma. Tämmönen lauantai ja hyvä sää ja mukava oli rata tänään. Oikein hyvältä tuntui. Miten Seminin suoritus tänään? Menikö Goljatin portaat yhdessä huijauksessa? No, Semi meni niin paljon edelle, että en kerkenyt nähdä. Se karkastus alussa. Mut Semiri on tällä hetkellä niin kovassa kunnossa, että en itse pysty siihen. Millä Krista, te ette käynyt uimassa? Ei älä viiti, ihan oikeesti kokeile tätä hametta. Tää ei kyllä uimiseksi voi sanoa, että se oli ehkä semmoista räpiköintiä, panikointia. Kato, tästä voi puristaa vettä. Kauhua. Kirkuitteko te? Ei, missit ei kirju. Me oltiin vaan silleen, että me ilakoitiin ja nyt on siis talviturkki on heitetty. Joo. Mikä se oli paras este nyt loppujen lopuksi? Vaahto. No se ei ollut este, mutta niin, se oli huippu. Vaahto oli tosi kiva, mutta siis kyllähän se nyt oli siis, kyllä se mieleenpainuvi oli se joki, koska se oli niin kylmä. Se oli niin kylmä. Nyt tää rupeaa olemaan tää, niinku, tää suoritusosuus tästä kisasta niinku ohi. Minkälainen maku jäi? Superhyvä. Joo, me tehtiin tästä tulee meidän vuosittainen traditio, perinne. Joo. Ja täällä nyt oli niinku ensimmäinen vuosi. Ja tästä sitten vaan parannetaan aikaa joka vuosi. Joo, ehdottomasti. Nämä menee meidän missipokaleiden viereen. Tärkeä. Tää oli nyt meidän lämmittelyaika, sanotaan. Joo. Oliko liian rankka? Ei. Meillä on vähän ehkä huonot nämä juoksukengät tavallaan. Ei ehkä juoksukengät voi kutsua, että kyllä huomenna vähän saattaa tuntua pohkeessa, mutta joo, ei se muuta ei ollut. Se mitään. Ei ollut liian rankka, koska maaliin selvittiin. Extreme Run 2014 on ohi. Miltä se maistuu? Tää oli ihan aivan mahtavaa. Tosi hyvä rata. Rata oli ihan viimeisen päälle 4 vesiestettä. 4 kuninkaan portaat. Tosi rankka, tosi mahtava fiilis. Miten se ensi vuosi? Nyt jos nopeasti miettii, niin sua ei varmaan pois täältä pidä mikään. Ei, tää on niin mahtava tapahtuma. Jengi pitää hauskaa, matkalla kannustaa toisia ja eipä muuta sanoa kuin, että kaikin puolin on kyllä järjestetty aivan viimeisen päälle ja hyvä fiilis. Erilainen juoksutapahtuma. Nimenomaan, ihan erilainen kuin mikään muu. Sä oot juossut ihan älyttömästi ympäri Suomen. Nyt sä oot juoksemassa täällä Extreme Runissa. Kuinka niin? Miksi sä päätit tulla mukaan? No tämä mahtava tapahtuma on se, että mitä tässä vaalipulullakin halutaan tehdä, niin tavata ihmisiä. Ja tämmönen tilaisuus, missä on 4500 juoksijaa, niin kyllä onhan tää huikea tilaisuus. Tällä säällä tää on hieno mahdollinen kesätapahtuma. Gongi soi, nyt aika on tullut. Vantaalle lähtee 1000 hullut. Itsekin aion vetää sen juoksun. Tunnen valmiiksi. Jetro, kisa on taas ohi. Miltä tuntuu? Väsynyt, mutta onnellinen. Nyt on pakko myöntää, että tää on hirveän raskas meikäiseen tää kisa, mutta ei niin raskas kuin oli edes vuonna. Kyllä sitä kannattaa kerran kuukaudessa näköjään ulos lähteä. Jotenkin tuntuu siltä, että jos vaihtaisi puvun johonkin eri asusteeseen, niin se saattaisi helpottua se kisa vielä lisää. Se on ihan varmasti näin, mutta kun mennään, niin mennään tyylillä. No se on ihan totta. Mites nyt ilta jatkuu sulla? No, nyt tässä ensin täytyy tietysti avata ylemmät lihakset ja alemmatkin ja sen jälkeen varmaan tulisuudelmaan sekoilemaan. Mä menin lähtöviivalle ilman toiveita suuria. Mä mietin Eye of the Tigeria. Hiki on alkanut nousta jo pintaan. Numerolappua neulotan rintaan. Hyvän asian vuoksi jaksan tän pätkän, kun jopa Jetro
on kirmannut sen. Hei, Extreme Run 2014 alkaa olla paketissa. Kiitos oikein paljon. Kiitos Vantaa, kiitos kaikki juoksijat, ketkä olitte mukana, kiitos katselijoille. Seuraavat tapahtumat onkin sitten Peurukka ja Oulu. extremerun.fi voit käydä sieltä katsomassa, minkälaiset skabat on kyseessä ja miten ilmoittautua mukaan. Nähdään siellä. Et tuu katuun. Mä menin lähtöviivalle ilman toiveita suuria. Mut en soittanutkaan kovasta.